Maaleja Inter! Ja nyt on kausi avattu myös Interessä. Miten niin tämä ensimmäinen peli maistuisi? Oli tietenkin vähän tämä rutiinipeli, mutta mitä sä itse näit tämän ottelun? No oli se ihan niinku perus semmonen eka ottelu. Totta kai kunto ei ole niinku ihan miten pitäisi olla sit, kun kausi alkaa, mut kuitenkin et rutiinilla vedettiin tämä peli ja pidettiin nolla, että sehän on todella tärkeää. No, te tavaus- ja voittomaaliin teet, niin miten se tilanne syntyi oikein? Mä en oikein muista, mä muistan vain, että oliko se Danilo oli se pallo laidalla ja sitten se syötti Furulle. Sitten tuli vähän, mä olin vähän yllättynyt, kun Furu jätti sen pallon ja sitä pääsin kääntyä. Ja en mä muista, kun mä oon tehnyt tommonen maali, että usein se on niin kuin ainakin boksiin sisälle. Mutta se oli hyvä veto. Alakulmaa. No, okei, tietenkin oli kiva, että oli kaikki kolme poikaa nuori maalintekijöitä tänään, mutta sä olit kuitenkin pelaamassa Abu Dhabissa, pelasit ensimmäisen miesten maaottelun. Kerro vähden te niin reissusta, kummoinen reissu se oli sitten? Se oli todella hyvä reissu, että päästiin treenaamaan hienolla kentällä ja pelata hienolla kentällä. Ja sit oli aurinkoa ja oliko se 25 astetta lämpöä, että todella hienot olosuhteetkin olla siellä. Ja treenattiin hyvin ja sai kokeilla, että miten on huuhkajissa mukana. Et todella hyvä reissu mun mielestä. Ja antoi varmaan virtaudut näihin kapin peleihin. Totta kai. Se on hyvä kokemus ja siitä otan kaikki hyvin mukavaa. No sen verran vielä nopeasti vielä, niin meidän uudet pelaajat oli tänään aika isossa roolissa. Aika hyvin rakensin meidän peliä. Mitä itse näit sen? No mun mielestä se oli jo hyvä. Et vaikea sanoa tällä hetkellä, että tämä on kuitenkin aika aikaisin. Mut hyvä eka peli niiltä ja toivottavasti tulee lisää tämmöstä esitystä. Okei, mitä? Seuraavia matseja kohdin. Nice. Maaleja Inter!